Tervetuloa takaisin kanavalle. Jatketaan mun oman treeniohjelman läpikäymästä. Tänään vuorossa olkapää käsitreeni variaatio A aiheesta. Ja tää alkaa olkapäillä. Mä teen yhden liikkeen per yksi lohko ensin sivulle, sitten taakse, sitten eteen. Ensimmäinen liike, vipunosto taljassa. Ja mä käytän siinä lisätukena tällaista penkkiä. Ja mä olen virittänyt tähän nytten kiloset halkiopainot. Tässä on 250 grammaa korotusta viime kerrasta, jolloin mä oon saanut 16 toistoa. Katsotaan, että mä pääsen nyt samaan toistomäärään tällä minimaalisesti isommalla painolla. Aha. Tekninen feilure. Olikin sitten semmonen vähän yllättävä tapahtuma. Mitäs tossa tapahtuu? Nyt moi paska. Tää meni ihan vaan rikki tämä. Mun suosikki kahva tähän nimenomaiseen liikkeeseen, vipunostoihin ylipäätään nyt. Se petti. Mun täytyy sitten improvisoida tohon joku ihan toinen kahva. No niin, mä en päässyt siinä niin haastaville toistoillekaan, että mä en kirja edes työsarjaksi, mutta lähdetään nyt sitten tekemään. Näissä on heti se hankalampi juttu näissä tavallisissa kahvoissa niin sanotusti, että näitä on vaikeampi saada toistensa ohitse tuossa kohtaa, että saattaa olla, että mä joudun rajoittaa pikkasen liikerataa näiden kanssa, mutta katsotaan. Ja 15 ja mun mielestä ei ollut yhtään toistoa varaa siinä alustavasti. Kyllä se tuntui ihan hyvältä tehdä noinkin, mutta heti sain kyllä 11 rystysäni tosta auki, koska siinä täytyy olla tosi tarkkana, kun noilla menee noita kahvoja toistensa ohitse. Että siinä nimenomaan noin nilkkaremmit tai mitkä liian ne on ollut hyvät, koska siinä on vähemmän mitään osia, mitkä vois ottaa yhteen. Että näissä just näissä peruskahvoissa on sitten noin kaikki kulmat, että siinä on tosi tarkkana, ehkä se on perusteltua noilla, niin jättää se liike vähän vajamaksi, ei vielä käsiä ollenkaan, ei välttämättä ristiin tuossa. Taljavipareiden keskeinen pointti, minkä takia mä teen näitä, enkä käsipainovipareita, tai kyllä mä teen käsipainovipareitakin yhdessä treenivariaatossa tässä ohjelmassa, että mulla on nyt jostain 4 erilaista olkapäätreeniä, mutta mä teen enimmäkseen näitä taljan versioita, koska tuo vastuskäyrä on tässä tasaisempi. Eli käsipainovipareissa se on oikeastaan kaikki, suurin vastus on täällä supistuksessa. Ja sitten kun tuo tästä 45 asteen alle näille kulmille, niin siellä ei ole paljon mitään. Eli tässä taljassa voi säätää, että on nyt sillä lailla asemoitu tämä penkki, että tämä taljan vetopiste on suurin piirtein jossain polven korkealla tai vähän sen alapuolella. Eli mä saan silloin tuonne venytysosallekin aika hyvän vastuksen. Se ehkä jopa vähän kevenee, kun mä tuun tuonne supistukseen. Eli sitten tuo aika tasainen vastuskäyrä, miellyttävä tehdä ja varmasti jossain määrin myöskin tehokas. Mä teen tässä liikkeessä tänään taas 3 sarjaa, koska toi sivuvipunosto on tavallaan se tärkein vipunosto, mikä kohdistuu tuohon olkapään sivulle. Niin muissa liikkeissä olisi taas se 2 sarjaa, kuten on totuttu tällä ohjelmalla nyt noissa aikaisemmissa jaksoissa. Siinä tippui heti 2,5 pois. Ei ollut ainakaan yhtään liian pitkä tuo palautusaika. Unohdin mun kakkoskännykän sekä analogisen treenin vihonkin kotiin, niin mua on nyt kirjanpito tuolla samassa puhelimessa, että en nyt pysty sitä teille ainakaan sen kuin reaaliajassa näyttämään. Mutta toi 250 gramman tosi pieni korotus, minkä mä tein, niin se prosentuaalisesti on 1,7 tässä taljassa, kun pelataan näin pienillä vastuksella tuon pakan yläpäässä. Niin se on jo vähän isompi korotus kuin mikä olisi sellainen tavallaan mikrokorotus, jolla pystyisi ehkä pitämään toistot samoissa tai jopa lisäämään toistoja sen korotuksen ohessa. Että nyt mä joudun tinkimään tässä sen toiston per sarja näköjään, kun mä tein 250 grammaa. Että se on just näissä vipunostoissa on tämä progressio kaikkeista vaikeinta ehkä kaikista liikkeistä, koska ne painot on tuolla noin pitkien vipuvarsien päässä, niin tässäkin on talja kertoo, että mulla on 15 kiloa per käsi vastusta. Mutta se
tuossa sitten, ja itse asiassa puolittavia taljoja, eli 7,5 kiloa per käsi, niin kuitenkin se on tuolla, kohdelihas on melko pieni, hän sen pystyy eristämään aika tehokkaasti, niin no niin kuin näkyy, niin voimat loppuu tuossa 12-15 toiston kohdalla yksinkertaisesti, ja sinänsä treenitavoite täyttyy. Mutta jotta tuo progressio onnistuisi pidemmän päälle, niin kyllä se aika mahdotonta on, jos ei ole tuollaisia mikropainoja käytössä. Että jos tuossa pitää hypätä pakasta suoraan 14 kilosta 18 kiloa, niin kyllä se aika hankala paikka on. Mä otin äsken vähän liikerataa pois, se pikkasen auttoi, mutta jo silti tämä vaatii vähän totuttelua tämä versio. Tämä penkki auttaa sen puolella, että tämä stabiloi tätä jonkun verran tehokkaammin. Mutta pitää vähän aikaa vaan reenata, että se rupeaa menee sujuvasti toi ristiinvienti. Siinä. Penkillä kun makaa, niin siinä ei paljon ole tehtävissä sit, kun hyytyy. Et seistään, kun mä tein ohjelmaa alussa tätä, niin siinä pystyy vähän vielä sitten siirtää asemointia, että se vastuskäyrä muuttuu pikkasen tai sit jopa pikkasen fuskaa kropalla ylös noin kahvat. Ja tietysti mä nyt olen tehnyt tämän mikrokuormittamisen aika hankala sitten, niin sillä mä teen ristitaljas, eli mä tarvitsen samaa suuruisen mikropainon molemmille puolille, mutta mä tykkään tehdä tämän molemmat puolet kerrallaan kaikista näistä hankaluuksista huolimatta sen takia, että se automaattisesti stabiloi liikkeen, kun mulla on vastapaino automaattisesti toisessa kädessä. Et jos tämän tekee puoli kerrallaan vaikka yksittäistaljasta, niin siinä tulee paljon enemmän. Joko siinä tulee kroppaa käytetty huomaamatta mukana siinä avuksi väärällä tavalla, tai sitten joutuu vaan keskittymään tosi paljon stabilointiin siinä, ja se olisi taas pois kohdelihaksen väsyttämisestä, että tämä kahden käden versio sen puoleen mä oon kokenut tämän itselleni paljon mielekkäämmäksi. Ja varsinkin kun tämä sali nyt on ollut todella hyvin tilaa, ristitalihan nyt on aina perinteisesti se, mikä ensimmäisenä varataan, mutta joo, täytyy huomioida nämä kaikki muuttujat siinä, että jos ei ole ristitalia tai se on aina varattu tai ei ole mikropainoa tarpeeksi, niin puoli kerrallaan voi olla parempi. Seuraavaksi liike, joka osuu ensisijaisesti takaolkapäihin, mutta ottaa myöskin jonkun verran vielä noin sivuolkapäihin, varsinkin kun nyt on jo rasitettu tuosta sivuvipunostosta, eli Y-nosto 45 asteen penkiltä. Viimeksi mä oon tehnyt 5,25 kilosella, ja mulla on vitosen hanttelissa tuommoinen 250 gramma halkiopaino, ja mä tein taas minimikorotuksen, eli pistin 250 grammaa lisää, mulla on puolikiloiset halkiopainot molemmin puolin. Mä viimeksi on 12 toistoa, ja sivuvipareiden perusteella olettaisin, että jos päästään samaan, niin hyvä, mutta katsotaan, mä teen tämän joka tapauksessa ihan failureen asti, jota ensimmäisenä. Nyt tulee vaan kaksi sarjaa per liike, pieni liike, niin kuin painostakin niin voi saada jo selville, ja ei tarvitse säästellä sinänsä mitään tässä. Yksitoista kokonaista ja 12 jäi matkalle, eli merkitsemme 11 ja punaisella värillä me maalataan. Mä olen tässä liikkeessä, kuten lähes kaikissa käsipainovipareissa kirjannut itselläni toistoalueeksi 10-20 toistoa, ja siitä syystä, että käsipainoliikkeessä, varsinkin näissä vipareissa ja haukiskäännöissä, jossa ojentajaliikkeessäkin, niin kun nämä progressioaskelmat on, ainakin jos ei ole näitä väli- tai mikropainotuksia, niin ne on niin isot ne hypyt, niin kuin tässäkin olisi kilon välein nämä kevyimmät kässärit, niin on vaan vaikea tehdä tuplaprogressio tosi kapealla haarukalla, vaikka se on 10-12. Että on pakko yksinkertaisesti kasvattaa toistoja reilusti ennen kuin pystyy siirtymään seuraavaan käsipainokokoon. Nyttäkin vaikka mulla on minimikorotus käytössä 250 grammaa, niin käy niin, että mun toistot tippuu siitä huolimatta, eli mun pitää nyt ensi kerralla, mulla ei ole varaa enää oikeastaan lisätä painoa, vaan mun pitää vaan kasvattaa tällä 5,5 on nyt vaan sit toistoja, mä saan joku ainakin 14-15 ennen kuin mä laitan sit taas
5,75 kiloa tähän. Että kyllä tämä tosi hidasta on tämä nouseminen näissä, mutta toisaalta nämä on, lihaksetkin on pieniä, jos niihin nyt vähän ottaa lihaskoko osaa, niin ei se progressio tässä kohtaa voi olla erityisen nopeeta. Että se on sanotaanko uskottavaa silloin, kun se on näin hidasta. Vika sarja, tai toinen sarja, näitä on kaksi nyt vaan tästä eteenpäin. Ja tämä teen Fiverin asti ja sitten vielä siihen perään tuo alaosaan mä teen joku sen venyttävän osatoistonkin. Yhdeksän täyttä ja oliko siinä nyt viisi osamaksua. Toi Y-nosto on itse asiassa aika uusi tässä ohjelmassa, että mä otin sen vasta joitakin kiertoja sitten mukaan, kun mä siirryin tähän AB-rotaatioon. Mutta tämä seuraava liike, viimeinen olkapääliike, eli pystypunnerus neutraalilla otteella, tämä on ollut alusta asti mukana, eli jo 19 kierrosta. Ja mä oon aloittanut tämän 63 kiloa, mä oon tehnyt sillä 11 RIR0. Ja nyt viime kerralla mä tein 70,5 kiloa, 13 RIR0. Ja nyt mä korotin 1,5 kiloa, eli 72 kiloa. Ja koitetaan pistää vähintään se sama toistomäärä taulu, että 13. Nyt ei sinä tarvitse käyttää mitään välipainoa, kun tuossa on valmiiksi 72 kiloa. 2 kiloa, että pääsi nyt vihdoinkin siirtyä tässä laitteessa, jos toi sanoi, niin kuin seuraavaan painolevyyn. Mutta katsotaan, kuin tässä käy. Penkki mulla on niin ylhäällä, kun tää nousee, että mä saan niin alhaalta tämän liikeradan, kun on vaan mahdollista, että jotta olisi mahdollisimman paljon nimenomaan olkapäätä eikä ojentajaa epäkästä, mitä se on tuolla ylhäällä. Ja sitten taas kaksi sarjaa, mä koitan pistää tämän ekaan nyt kaikki peliin. En tee tarkoituksella failureen asti, mutta menee kyllä, voisi niinkin käydä, jos ruvetaan oikein tekemään tiukkaa ja koitetaan parantaa. Jees, toisto lisää. Ja 1,5 kiloa paino. Tyytyväinen tähän. Ja aikasaletti RIR0, toi oli niin hidas toi viimeinen jo, että sanotaan, että 95% todennäköisyys, että seuraava olisi jäänyt matkan varrella. Ja mä koitan välttää, jos mä oon noin varma, että seuraava failaa, niin mä en ehdoin taidoista tehtäisi, koska mä syö sit taas heti enemmän siitä seuraavassa sarjassa. Mä saan näistä kahdesta sarjasta enemmän irti, kun jos tämä jää vähän aavistuksenkin failuuden alapuolella. Tämä liike on itse asiassa sellainen, joka on aivan selvästi hyötynyt siitä AB-rotaation siirtymisestä. Eli tämä oli ennen sitä, tämä oli todella nihkeä menee eteenpäin, että siinä tuli pari pummitreeniäkin, että tämä ei mennyt kerta kaikkiaan eteenpäin. Mutta nyt, mikä siinä AB-kierros on yksi pointti, että se käytännössä kaksinkertaistaa sen kierron pituuden yksittäisen liikkeelle. Eli jos mulla aikaisemmin oli semmoinen vajaa viikkoa aikaa, niin kuin, tai mitä se nyt kierto meneekin, kuitenkin yksi kierto aikaa tavallaan rakentaa lisää kuntoa, lisää lihasmassaa ennen kuin mä tein tämän uudestaan, niin nyt mulla on kaksinkertainen aika, jolloin mä kerkeen kehittymään siinä ajassa sen verran, että tämä myöskin menee paremmin eteenpäin silloin, kun mä palaan tähän liikkeeseen. Että mä tietoisesti hidastan progression frekvenssiä ainakin, koska yksittäistä liikettä tehdään niitä harvemmin, mutta totta kai mäkin teen sitten siinä B-rotaatiossa, mä teen pystypunnerusta Smithissä, sitten taas tuollaisella myötäotteella. Eli toinen pystypunnerusvariaatio, että vaikka se ei tätä liikettä suoraan treenaa, niin kyllä se kuitenkin aika paljon tähän ottaa kantaa, ettei ainakaan menetä suorituskykyä niiden treenien välissä. Nyt tämä toinen sarja, niin sen mä teen päätyyn asti. Viimeinen olkapääliike tänään. Ja mä en nyt tässä edes hirveästi välitä, mitä mä oon viimeksi tehnyt. Mä teen sen, mitä tässä nyt tulee. Ja sit mä katson, miten se vertautuu viime kertaiseen. Mutta niin kuin sanottu aikaisemminkin, niin toi ensimmäinen sarja on tavallaan se progression mittatikku. Ja sitten tää toinen sarja, tää viimeistelee sen treeniärsykkeen.
Noi, eiköhän siinä ole puhallettu, nyt hengitys on jo tasaantunut ja lihaksissa tuntuu, että voisi alkaa paukuttaa. Sä toi vastuskäyrä on hiukan semmonen, että se vähän helpottuu ehkä tonne ylöspäin mentäessä, että kun pääsee ton keskialueen yli, niin sit jaksaa puristaa loppuun asti, mutta sit kun hyytyy tohon kohtaan viimeinen toista, niin siihen sitten jää. Se oli, oliko se 19 ja 10 siellä tonttia, vai oliko se 10 ja viimeinen 11 tonttia, jotain semmoista. Mä oon sinänsä ihan tyytyväinen tohon olkapääosioon, että vaikka toi remmikahva menikin poikki, mikä oli vähän harvittava takaisku, mutta muuten se meni taas progressio eteenpäin, etenkin toi pystypunnerus lämmittää, kun se on ollut vähän semmoinen mun tässä semmoinen fokusliikekin tästä, niin se jossain määrin jopa. Mun nyt siirtyminen käsiosioon, ja niin kuin aiemmin sanottukin, niin tää mun ohjelma on alkanut silloin 19 kertaa sitten semmoisen perinteisemmällä sarjamäärällä, eli 3-4 työsarjaa per liike. Ja jossain kohtaa, onko nyt pari kuukautta aikaa, kun mä vaihdoin tämän, mä tein tavallaan volyymileikkauksen. Nyt mä teen 2 sarjaa per liike suurimmaksi osaksi, joissain tapauksissa 3. Ja ehkä yksi suurimmista syistä siihen on se, että mun kädet alkoi nyt, kun mä oon tehnyt taas pitkästä aikaa tämmöisen irtonaisen käsipäivällä tai käsiä kohdistetummin isommalla volyymilla, niin vaikka tämä on mennyt hyvin eteenpäin, progressio jopa niin kokoakin saattaisi olla jonkun verran tullut, niin nyt on ruvennut tulla sitten kaikennäköistä kipuilua, hellyyttä, arkuutta tähän kyynärpääympäristöön. Ja sen takia mä oon halunnut ottaa sitä volyymiä alaspäin, että katsoa, jos sitä kehitystä saisi pienemmällä sarjan määrällä, kun se yleensä säästää näitä kremppoja sitten kaikista eniten verrattuna näihin muihin muuttujiin. Että intensiteettikään ei siinä määrin rassaa yleensä kuin vaan raaka työmäärä. Ja ainakin toistaiseksi mä oon päässyt eteenpäin myöskin tää pienemmällä sarjan määrällä. Mutta tosiaan tänään 2 liikettä hauikselle ojentaa yli 4 yhteensä. Mä teen nyt näitä tällä kertaa vuorosarjana, eli vuorotelle hauisojentaja. Mä oon näitä väliin tehnyt varsinkin, kun mä teen 2 sarjaa vaan, niin tehnyt näitä myöskin ihan liike kerrallaan. Mutta aloitetaan ojentajalla. Ja tässä on yksi tosi hyvä ominaisuus tää salilla. Tällainen selkätuolinen talja, missä on täällä ylhäällä vetopiste vähän etupuolella. Tässä on myöskin, tässä ei ole puolittava pakka, eli tuossa pakasukee nyt 32 kiloa, niin se on se oikea vastus, mikä siinä on, tai suurin piirtein ainakin. Viimeksi mä oon tehnyt 30.25, mä laitan vähän reilumman korotuksen tähän, ei tarvitse käyttää välipainoja. Viimeksi on 15 toistoa, ja mä koitan nyt, voi olla, että joudut tinkiä kyllä toistoa, nyt on sen verran iso korotus. Ja kahva mulla on tämmönen aika leveä, tää on näitä Batman-kahvoja, tämmösiä ergonomisia Trionin kahvoja, niin katsotaan, tää on nyt vähän semmonen progression resetointitreeni, että tälle ei varmaan päästä samoille toistomääriin, mä teen niin monta kuin irtoa ja semmonen RR0 tai failure tästä heti eka pois kuleksimasta. Turhaan manasin, mä sain 15 ja no se 16 oli sen jälkeen failure, mutta ihan tyytyväinen, meni ihan reilusti painossa eteenpäin, mutta sain pidettyä toistoista kiinni, eli niin kuin näkyy taas, niin kaksikin sarjaa riittää, kun ne tekee sillä tarkkaan tosissaan. Sitten mennään, tää ei ole supersarja, eli mä en hyökkää saman tien kiinni haukiskahvaan, koska mä haluan vähän tasata hengitys, vaikka tää onkin vaan käsiliike, mutta mullakin mä itse koen käsien treenaamisen yläkroppaa osaa ainakin jopa kaikkein veemäisimpänä. Mulla tulee niin paljon sinne pumppia, poltetta ja varsinkin kun tekee supersarjana, niin tää myöskin nostaa sykettä ihan kohtuu hyvin. Niin tää on jossain määrin epämukavaa tällä. Ei nyt jalkatreeneihin vertailu. Mä niin kuin sanoin, että selkää, rintaa, olkapäittäkin on kivempi treenata. Näitäkin jos otettiin hyvällä tavalla ilkeä treenata, että mä mitenkään vastenmielisenä tätä pidä, kuten vaikka pohkeiden treenaamista. Se on vaan perseestä eikä mitään muuta. Hauis
liikkeenä tämmönen jälleen kerran, mutta eli mulla on tollanen ja taas näitä Trajonin kahvoja, tommonen aika ergonominen ote. Tää on aika herkkä, etenkin hauisliikkeet toi kyynärpääympäristö, että mitkä kahvat kremppaa, mitkä ei. Mä pidän näistä myöskin toistoalueet aika pitkinä, että sinne 15 huitteille se auttaa asiassa. Ja totta kai myöskin mä oon tehnyt näissä nyt ekstra huolelliset lämmittelyt. Mä oon tehnyt näissä varmaan 6 tai 7 nousevaa sarjaa ennen työsarjaa, että se auttaa mulla kanssa. Viimeksi, no mä en muista enää mitä mä tarkalleen viimeksi, mä tein 1,5 kilon painokorotuksen tähän viimeksi, mä oon tehnyt 15 toistoa, koitetaan laittaa sama tai enemmän. Se oli RR 016, eli eteenpäin. Mä keskityn vielä tosi huolellisesti siihen, että mä lähden nostamaan hauista supistamalla, en tavallaan painoa nostamalla, että se on hankala selittää, mutta kyllä mä niin normaalistikin teen, mutta nyt vielä erityisen huolellisesti, että se auttaa just tohon, että ne nivelet, hei, tai mitkä jänteet sä nyt onkin enimmäkseen kipeänä, niin kipeytynyt. Ne onko se myös mennyt parempaan suuntaan, kun mä oon tehnyt tämän volyymitiputuksen kyllä. Että on siinä mielessä toivon, että ei ne aivan baseline-tilassa todellakaan vielä ole. Mulla on ollut jo useita vuosia vasemman puolen hauiksissa ajoittain samaa. Että esimerkiksi perinteiset hammerhauiksissa käännöt käsipainoilla on semmoinen, mikä on ollut pois laskuista pitkään. Ei pysty vaan tekemään. Mutta tässäkin niin Taljan hauisliikkeessä niin kahvojen kanssa voi pelata aika rajattomasti, niin kyllä sä työssä löytyy joku kivuton, sitten tekniikka on yksi, toistoalue on yksi. Et mä nyt sanoisin, että jos varmasti valtaosa kokee, että mitä pidempää sarjaa tekee, niin sitä vähemmän se rassaa sitten tupikudoksia. Mutta ekat niin tärkeimmät sarjat oikeastaan treenissä jälleen eteenpäin, ja se erityisesti lämmittää mieltä, että nämäkin variaatiot, mulla on ollut 19 kiertoa sitten jo ekan kerran ajossa, ja nämä on koko ajan mennyt eteenpäin. Nämä on mennyt kiva lineaarista, näissä on melkein aina päässä, että ei ollut mitään jumitreenejä mun mielestä ollenkaan näissä edes. Tietty nämä mikropainot auttaa paljon asiaa, mutta kuitenkin. Hauisliikkeethän mulla on kroonisesti aika heikkoja. Että mä en ole koskaan niissä, että en ole tarvinnut erityisen isoja painoja, ettei olisi saanut lihaksen kasvamaan, mutta kyllä mä nyt pyrin näissä käsiliikkeissäkin määrätietoisemmin toteuttaa progressia, ja se just vaatii tarkempaa suunnittelua, ja myöskin näitä välipainot auttaa tässä todella paljon. No ja sitten nämä jälkimmäiset sarjat taas silloin tulee mitä tulee periaatteella enemmän, ja nämä mä teen päätyyn asti. Mä tein näissä aikaisemmin aika paljon vielä sellaisia mehusteluja tähän vikasarjaan, että saatoin tehdä tässä negatiivisia siitattuja toistoja perään, mutta mä oon näissäkin nyt jättänyt vähän että kremppojen takia sitä pois. En mä koita tehdä vaan tosi tiukkoja suoria sarjoja, niin pysyy paremmin kontrollissa toi nivel. Mutta tässä on just se taika, että mulla on selkä tässä kiinni, niin mulla on tosi helppo tukea tää liike, ettei tuu mitään ylimääräistä liikettä täältä. Ja jos tekee pushdownia vapaasti seistä, niin saattaa huomata siitä, että seuraavan päivän on vattalaakse pirun kipeä, eli se kertoo siitä, kuinka paljon sitä pitää oikeasti stabiloida itse. Neljätoista failureet. Siitä 11 pois, se on ihan semmonen aika normaali. Aika sopiva palautusaikakin. Yksi semmonen irtovihe vielä, varsinkin hauiksen treenaamiseen. Scott Abelilta omittu aikanaan, että älkää jännittäkö sitä hauista ainoastaan supistuksessa, vaan jännittäkää sitä venytysvaihetta vastaan myöskin. Eli tässä vielä jännittää sitä ja koittaa estää sitä venytystä tavallaan sillä lihaksella. Neljätoista ja 15 vajaksi.
ilkeän tuntusta kyllä toi. Toi on varsinkin tää hauis. Hauis kyllä, että tää supersarja tai vuorosarja vielä korostaa sitä metabolista rasitusta tässä olkavarren alueella, mikä on siinä kiva, että saa mahdottoman hyvän pumpiset myöskin aikaiseksi. Ja nyt nämä toiset käsiliikkeet ei sit tarvinnut enää niin paljon lämmittelyä, kun mä näissäkin teen pari sarjaa nyt, kun nämä tulee uudesta kulmasta. Sellainen taktiikka tässä on, että nuo ensimmäiset liikkeethän oli supistavaa tai keskialuetta painottavia, että push down ja perushauiskääntö. Et nyt mennään sitten näissä toisissa venyttävään päähän. Eli se on ensin luontevampi työjärjestys, että ensin vähän verta ja tatsia lihakseen supistellen ja sitten sen jälkeen venytetään sit sitä supistunutta pumpissa olevaa lihasta, niin se yleensä on miellyttävämpi ja varmasti jossain määrin ehkä myöskin tehokkaampi ja turvallisempi järjestys. Tässä mulla on taas niskan takataleo, jos mulla on taas tämmönen erilainen tryon kahva kokenut tänne aika hyväksi pariinkin erilaiseen ojentajaliikkeeseen. Tässä on erittäin hyvä, jos on korkeussäädettävä talja, niin se on mulla tässä rinnan korkeudella, mistä se etu, että mun ei tarvitse tehdä mitään tempausta diagonaalisesti tuolta lattian tasosta, vaan mä voin mennä tänne alle ja kyykätä painon ylös. Noi. Mä oon tehnyt tähän puolen kilon korotuksen, viimeksi mennyt 15 ja koitetaan tehdä sama. Ei mennyt tänään. Jäi 13. 13, että oi se nyt mikään erityisen paha. Mulla oli 60,5 kiloa viimeksi, nyt oli 61 kiloa, mutta oli vaan parhaat eväät syöty sitten jo ensimmäisestä ilmeisesti. Joo, mutta se kuuluu asiaan. Ei ruvettu fuskaa progressiokaan tossa. Tähän saa myöskin tuettua selän tähän taljan vetopisteeseen, niin sitä kautta myöskin tukevampi. Ja mä sorruinkin ennenaikaiseen pessimismiin, kun mä tarkistin mun kirjanpidon, niin viimeksi mä tein tuossa 12 toistoa, eli siinä tuli päinvastoin nyt toista verran enemmän. Eli mä ihmettelenkin, että ei se noin paljon lihaa olisi pitänyt hyytyä kyllä, eli ollaan taas raiteella. Sitten tulee ehkä treenin omaperäisin liikevariaatio. Uskalla jopa jossain määrin sanoa, että olisiko tämä jopa mun oma keksi. Mä en olekaan kenenkään muun nähdä tekevän aivan samalla tavalla tätä hauisliikettä. Tässä mä oon nyt tehnyt viimeksi 15, ja mä tein kilosuuruisen korotuksen per puoli. Ja nyt mulla ei muuten olisi riittänyt edes enää välipainot. Mulla on perus 2,5 kiloset levypainot on valitsin tapin ympärillä. Eli se perinteisin tapa tehdä välipainotuksia. Ja ideana on hauiskäytö selän takaa taljassa. Ja se, mistä tämä poikkeaa muista vastaavista, on se, että mulla on tämä vetopiste tuolla tosi ylhäällä, melkein niin ylhäällä kuin se menee, mistä sitten se hyötyy, kun näette kohta, että mun vastuskääräliikkeessä on erittäin venytyspainotteinen, eli kun hauis on täällä pisimmillään, niin silloin melkein kaapeli ja forkun välinen kulma on 90 astetta, jolloin myöskin vastus on suurimmillaan. Mutta tässä on tärkeämpää vielä se, että on tosi luonteva tehdä tämä liike, todella tehokkaan tuntunen sitä kautta. 15 viimeksi ja ei tyydytä vähempää nytkään. Oh, 15 tekee kyllä tosi hyvällä tavalla ilkeätä toi venytys noissa viimeisissä. Joo, mutta se tuli mikä pitikin, että kilon korotus, mulla on pohjapaino taisi olla 23,5 kiloa, niin se on prosentuaalisesti jotain, niin oikein hyvä etenemä siinä. Ja niin kuin näkyy, niin tuossa oleellista jossain määrin nojata eteenpäin, että saa sen omalla kropan painolla tasapainotettua se liikkeet väkisin, siinä tulee vähän heijausta mukaan siihen, millä oikein voi mitään. Toki ehkä se voisi tasapainottaa vinopenkkiin vasten, tulipa mieleen tässä justiinsa, että rintaan nojaisi vinopenkkiin. Kokeillaan sitä seuraavassa sarjassa. No niin, ja treenin viimeinen ojentajasarja tässä sitten ihan päätyyn asti taas tehdä.
Positiivisuus on mielellä, kun edellinen meni jo eteenpäin. Ei nouse, niin ei nouse. 10 ja feilure. Mulla on kyllä kädet sellainen, että ne palautuu nopeammin kuin moni muu lihasryhmä. Jos mä huilaan tarpeettoman kauan, niin mä saatan saada oikeasti kyllä, vaikka mä tekisin failure-sarjan, niin saatan saada seuraavassa sarjassa saman verran toista, että sit se menee kyllä ihan jo mun nähdäkseni vähän pitkäksi se palautus. Ei siinä varmasti tässä suoraan haittaakaan, mutta ei se sanota, että ei ole tarpeen niin pitkään levätä kyllä. Noniin, sitten tuli taas tämmönen treenatessahan tulee parhaat ideat ja videoidesta tulee näköjään vielä paremmat. Eli miksi tosiaan ei kokeile stabiloida tätä, kuten äsken oli puhetta. Ja mä otin myöskin noita taljan vetopisteen vähän alaspäin, koska nyt mun myöskin olkanivelle asema laskee hiukan. Ja nyt mielenkiintoista katsoa, että saaks mä tässä nytten vähemmän toistoja saman verran vai enemmän, että lisääks tää mahdollisesti tätä suorituskykyä, kun ei tarvitse itse tukea tätä keskikropan kautta. Kokeillaan. Failureen asti tehdään, tulee mitä tulee. Vastaus on, että tulee ehkä hiukan vähemmän. Tosi saattoi väsymyskin vaikuttaa tohon, mutta no joo. Ekas tuli 15, nyt tuli 10 ja failure, että kyllä se oikeasti väheni enää, mitä mä olisin luultavasti saanut, jos mä olisin 7 tehnyt tonne. Kyllä tää otti pikemminkin pois, mutta saisi toinen kysymys, että onko se hyvä vai huono asia. Luultavasti hauiksessa tuntuu kyllä enemmän tai vähemmän samalta. Nyt on ikään kuin saatu hihat täältä tähän asti täyteen ja nyt vielä tämän pätkä, jos saisi vähän enemmän fylliä tänne, niin hyvä. Eli viimeisenä liikeparina forkut myötäotteella ja vastaotteella. Tämä on mun alkuperäinen liike tässä ohjelmassa ja tämä on ollut vähän siinä rajoilla, että provosoiko noita kyynärpääkremppaa vai lievittääkö sitä, että mä oon ottanut tähän enemmän variaatioita ja mä oon vähän arkuna, pitäisikö tää ottaa kokonaan hyllylle, mutta toisaalta mä en oikeastaan progressiota vielä hylätä, että sillä tosi tarkkaan tehdä ja tunnustella mä oon ottanut. Ja tässäkin 2 sarjaa per liike ja tää on aika nopea tehdä tähän loppuun. Mulla on tää palli alla sen takia, että mä saan vähän, pääsen paremmin tuon taljan päälle, mä saan vähän enemmän korostettua venyttävää osuutta tässäkin liikkeessä. En tiedä, onko se käytännössä mitään suurta merkitystä tässä, mutta aina kiva viritellä kaikkea. 0,5 kiloa lisää viime kertaiseen nähden ja katsotaan kuin tässä käy. Joutu tinkimään 11. Viimeksi sain 13, nyt tuli 12. Se on vähän niin kuin hiinaa, että onks toi erityisen hyvän tuntunen tossa noin. Sit mä laitan lisää painoa. Vastaotteja pystyy käyttämään oleellisesti enemmän. Jätän tuossa oman lisäpaino sinne. Viimeksi mä oon tehnyt 18 kiloa täällä, nyt mä teen reilu painokorotuksen, ettei tarvitsisi ihan niin paljon hinkata. Tarkistin, että enhän mä lisännyt kuin 250 grammaa painoa viime kertaa ja toista joudun tinkimään, että se nyt on tietty, se on tosi pieni toi peruspainokin, mutta katsotaan nyt, se saattaa olla, että tää on viimeinen treeni, kun ainakin tää myötäotekääntö on nyt ajossa, että tuntuu pikkasen huonolta väärällä tavalla ja progressiokin näyttää ehkä sen takia jumiutuvan, niin tätä on kuitenkin ajanut jo hyvin pitkään. Ehkä paremman tuntunen tämä tarkoittaa ehkä, että olisi voinut vähän ahkerammin lämmitellä. Nythän mä en lämmitellyt ollenkaan, mä luotin vaan siihen, että kädet on aika lailla valmiina, mutta joo.
Voisi se paremmaltakin tuntua. Pystyy laittamaan enemmän efforttia selkeästi osaa, kun ei satu mikään paikkaan. Joo, kyllä se lähtee vaihtoon nyt toi, ainakin toi myötäuten versio, saattaa olla tämäkin. Että noi yhden kädellä tehtävät käsipainoversiot tuntuu tosi hyviltä, että saattaa olla, että panostan niihin sit pelkästään jatkossa. Toinen vaihtoehto sekin, että tämä on vähän sellainen forkkupriorisointi. Mä oon saanut aika paljon suoraa volyymia, että jos sen vaihtaisi esimerkiksi epäkkäitten suoraan volyymin vaihteeksi, niin saattaisi olla sekin ihan järkevä vaihto tässä kohtaa. Mutta tavoite täynnä. Nyt on tää täynnä ja tää on täynnä. Pää ei ole täynnä, se on tyhjä, ainakin verestä. Aivosoltettiin toisiaan. Joo, ei siinä. Nyt mä oon käynyt läpi oikeastaan tämän ohjelman perusrakenteen. Mä oon käynyt nämä kaikki kolme erilaista liiketyyppiä. Eli selkä, takareisi, etureisi, rinta ja sitten olkapää, käsi. Tämä on se peruskierto mun ohjelmassa. Et mulla on kuusi treeniä niin yhdessä kokonaiskierrossa. Mulla on ne variaatiot siinä käytännössä. Mulla tulee 12 erilaista treeniä vuorottelee tässä. Ja katsotaan nyt, mä ainakin toistaiseksi vielä jatkan tällä ohjelman pohjalla. Niin kuin, ei huvita kerran kaikkiaan vaihtaa, kun tämä progressio tulee, niin kuin nytkin nähtiin. Tänäänkin meni useammat liikkeet, meni selvästi eteenpäin, tai selvästi, no sillä uskottavasti eteenpäin. Nyt tämä mun mielestä on kaikkein hauskimmillaan tämä treenaaminen, kun pystyy tekemään vielä tässä kohtaa näissä tosi tuttuissa liikevariaatioissa jatkuvaa pientä progressioa. Että siinä jokaisen treeniin tulee sitä kautta tosi selvä työtavoite, mikä tekee sitten todella mielekästä sekä niin kuin lähestyy sitä treeniä ja sitten myöskin, jos se toteutuu, niin se on tosi hauskaa ja palkitsevaa. Mutta mä en muista näitä rusinoita syödä tällä kertaa, niin lähden kotiapäin tankkailemaan ja ei muuta kuin hyviä treenejä ja kiitos katsomisesta.